Minun nimi on Timo Fabritius, toimin Oulun yliopistossa prosessimetallurgian professorina. Ollut tässä tehtävässä vähän toistakymmentä vuotta. Ja tämä meidän toimiala, prosessimetallurgia, liittyy metallien, erityisesti raudan, teräksen ja ferrosesteen valmistukseen. Ja tämä on meillä tämmöinen kansallisesti merkittävä ala ja myös merkittävä ala hiilidioksidipäästöjen synnyttämisen näkökulmasta. Maailman hiilidioksidipäästöistä ja myös Suomen hiilidioksidipäästöistä noin 7% tulee teräksen valmistuksista. Joten tämä metallijalostusala on erittäin isossa roolissa myös globaalisti, kun mietitään, että miten me voidaan vähentää hiilidioksidipäästöjä. Metallijalostusala on viimeisten 10 vuoden aikana erittäin voimakkaasti panostanut prosessien kestävyyden lisäämiseen. Erityisesti keskiössä on ollut hiilidioksidipäästöjen vähentäminen, huomioiden myös muut epäorgaaniset sivuainevirrat, kuten kuonat, lietteet ja pölyt. Niiden sisäistä kierrätystä on merkittävästi lisätty yhtä lailla kuin mietitty sitä, että miten niitä voidaan kehittää, miten niistä voidaan kehittää raaka-aineita muille teollisuuden aloille, esimerkiksi sementin valmistukseen. Mutta kaiken keskiössä on ollut kuitenkin tämä hiilidioksidipäästöjen vähentäminen. Ja siinä on tämmöisenä uutena avauksena vajaa 10 vuotta sitten tullut noussut esille vedyn hyödyntäminen pelkistimenä. Tällä hetkellä hiili on teräksen valmistuksen merkittävä raaka-aine, josta syntyy sitten nämä hiilidioksidipäästöt. Ja tämän hetken tutkimus niin Suomessa kuin ulkomailla ja globaalistikin keskittyy siihen, että miten me voidaan hiili korvata kestävällä tavalla vedyllä. Näitä teknologioita ei ole tällä hetkellä vielä olemassa. Kehitetään maailmalla, niin kuin myös Suomessa ja Pohjoismaissa, tiettyjä teknologioita, joilla hiili voidaan korvata vedyllä, mutta niitä ei siis tällä hetkellä vielä ole missään teollisessa mittakaavassa olemassa. Käytännössä me tiedämme laboratoriomittakaavan kokeista ja pilottimittakaavan kokeista, että ne teknologiat toimii, mutta niitä ei ole vielä pystytty skaalaamaan täyteen teolliseen mittakaavaan. Ja tämä on se kenttä, mihin suomalainen metallijalostusteollisuus ja terästeollisuus hyvin voimakkaasti panostaa. Vedyn lisäksi me tarvitsemme edelleen hiiltä. Hiili on teräksen tärkein seosaine. Ja kun me luovumme tästä fossiilisperäisestä hiilestä, meidän täytyy miettiä, että mistä se hiili, korvaava hiili löytyy. Ja se luonnollinen lähde on biomassat. Biomassoja täytyy, niiden ominaisuuksia täytyy muuttaa, sitä biomassaa täytyy konvertoida sellaiseen muotoon, että sitä voi metallurginen teollisuus hyödyntää. Ja tämä on sellainen toinen iso tutkimuksellinen ja kehityksellinen painopistealue Suomessa ja erityisesti Pohjoismaissa. Ja kolmantena tulee sitten vielä tämä, että voidaanko me prosesseja sähköstää. Kaikki sellaiset lämmitysprosessit, joissa me tällä hetkellä käytetään fossiilisia energialähteitä, niin niiden korvaamista ja muuttamista sähköperusteiseen lämmitykseen, niin näitä mietitään. Siellä on myös merkittävä potentiaali vähentää fossiilisperäisiä hiilidioksidipäästöjä. Tässä meillä on tämmöinen termogravimetrinen analysaattori, jolla me voidaan kohotetussa lämpötilassa tai lämpötilan kohotessa voidaan tutkia, minkälaisia massamuutoksia siellä tapahtuu ja minkälaisia energian sitoutumisia tai vapautumisia. Eli me päästään kiinni siihen, että onko ne siellä prosessissa tapahtuvat reaktiot endotermisia vai eksotermisia. Tarvitaanko me prosessiin lisää energiaa vai vapauttaako se energia, joka meidän täytyy poistaa, se ylimääräinen lämpö sieltä. Eli tällä laitteistolla me päästään 2000 celsiusasteeseen. Me voidaan muuttaa kaasuja, sitä kaasukoostumusta tuolla uunissa ja sitä kautta simuloida niitä reaaliprosesseja. Tätä käytetään hyvin paljon siihen, että esimerkiksi teollisista tulevia näytteitä analysoidaan, kun teollisuuslaitokset miettii, että voiko he käyttää esimerkiksi tämmöisiä sekundäärisiä materiaalivirtoja raaka-aineena ja tätä kautta edistää kestävää kehitystä, niin me tutkitaan täällä monesti sitten, että miten ne heidän raaka-aineet käyttäytyy niitä heidän prosesseja simuloimissa olosuhteissa. Ja tämä on niin kuin se ensimmäinen askel. Jos täällä näyttää ihan oudolta tai katastrofaaliselta, sitten se teollisuuslaitos esimerkiksi päättää, että tämä materiaali on semmoinen, jonka kanssa he ei kannata jatkaa. Tai jos se näyttää hyvin, hyvin rohkaisevalta, niin sitten mennään isompaan mittakaavaan testaamaan, että miten ne materiaalit käyttäytyy.
Tässä meillä tosiaan näytekoko on hyvin pieni, eli me puhutaan tämmöistä noin 50 milligramman näytteistä. Koska näytekoko on näin pieni, niin näytteen edustavuus on monesti haaste. Eli me joudutaan tekemään monta ajoa, että me saadaan edustavia näytteitä tai edustava tulos sitten kuvaamaan sitä materiaalin todellista käyttäytymistä.